Hei, onpa mukava nähdä sinut täällä. Ennen kuin aloitamme matkamme villiin länteen, erityinen kutsu. Jos pidät tarinoistamme, jätä tykkäys ja tilaa kanavamme. Se on yksinkertainen ele, joka auttaa meitä jatkamaan uusien seikkailujen tuomista sinulle. Nyt mennään asiaan. Arizonan aurinko oli anteeksi antamaton takoja, joka muovasi maisemaa polttavalla vasarallaan. Se valkaisi taivaan vaaleaksi, pahtoi maan halkeilevaksi mosaiikiksi ja imi värin pois kaikesta, mihin se kosketti, jättäen jäljelle vain okran, poltetun sienan ja pölyn loputtomia sävyjä. Tässä armottomassa valtakunnassa, saguarokaktusten hiljaisten vartioiden ympäröimänä, sijaitsi Caleb Crossin maatila. Se ei ollut niinkään elämän tyyssiä kuin sitkeä todiste selviytymisestä, kokoelma rakennuksia, jotka olivat painuneet kyyryyn maan lähelle, ikään kuin yrittäen paeta auringon polttavaa katsetta. Caleb itse oli kuin maisemansa ruumiillistuma, karu, hiljainen ja tuulen pieksemä. Hänen kasvojensa uurteet olivat kuin kuivia joenuomia, ja hänen silmänsä, jotka olivat kerran olleet kirkkaan siniset, olivat nyt haalistuneet ja siristyneet jatkuvasta auringonvalosta, ja niissä asui syvä, asettunut suru. Sanat olivat hänelle vieraita kolikoita, joita hän käytti säästeliäästi jos lainkaan. Hiljaisuus oli hänen kumppaninsa, hänen kilpensä, paksu villahuopa, jonka hän oli kietonut ympärilleen vuosia sitten tukahduttaakseen muiston, joka paloi hänen sielussaan kuin hiillos. Hänen päivänsä olivat samanlaisuuden litaniaa, ankaraa rutiinia, joka piti ajatukset loitolla. Auringon nousu löysi hänet jo korjaamasta aitoja, joiden puu oli halkeillut ja vääntynyt kuumuudessa. Keskipäivän hän vietti hikisenä navetassa, jonka ilma oli sakeana kuivan heinän ja nahan tuoksusta, hoitaen vähäistä karjaansa, jokaisen eläimen ollessa laiha ja sitkeä kuin omistajansa. Iltapäivät kuluivat tarkastaen kaivon tasoa, joka laski päivä päivältä, ja taistellen taistelua, jota ei voinut voittaa pölyä vastaan, joka tunkeutui kaikkialle. Hän söi yksin pienessä, askeettisessa talossaan. Pöytä oli katettu yhdelle. Tuoli häntä vastapäätä oli tyhjä, mutta ei todella tyhjä. Se oli täynnä poissaoloa, kaikua naurusta, jota ei enää koskaan kuultaisi, kummituskuvaa miehestä, jota hän oli kutsunut veljekseen. Hastin. Nimi oli haava, joka ei koskaan täysin parantunut. Joka ilta, kun hän istui siinä, hiljaisuus huusi Hastinin nimeä. 5 vuotta oli kulunut siitä päivästä, kun hän oli löytänyt Hastinin kuolleena kanjonin pohjalta, virallisesti onnettomuuden uhrina. Hevonen oli säikähtänyt, epäonnekas putoaminen. Mutta Caleb tiesi totuuden. Hän oli nähnyt sen kaukaa piilosta, halvaantuneena pelosta, joka oli kylmempää kuin yksikään aavikon yö. Hän oli nähnyt muodot, kuullut vaimean huudon, nähnyt ahneuden ja pahuuden Bart Thornen silmissä. Ja hän oli vaiennut. Pelko oli ollut käärme, joka oli kietoutunut hänen sydämensä ympärille ja puristanut ulos kaiken rohkeuden. Thorn oli uhannut hänen iäkkäitä vanhempiaan, ja Caleb, joka oli aina pitänyt itseään vahvana, oli murtunut. Hänen hiljaisuutensa oli ostanut heille turvallisuuden, mutta se oli maksanut hänelle hänen sielunsa. Siitä päivästä lähtien hän oli elänyt puoliksi, aave omassa elämässään, ja syyllisyys oli ollut hänen ainoa uskollinen seuralaisensa. Kerran viikossa tapahtui jotain, mikä rikkoi yksitoikkoisuuden, postinkantaja. Jedediah, vanha mies, jonka parta oli yhtä pölyinen kuin tiet, joita hän ajoi, saapui natisevilla vankkureillaan ja toi mukanaan kourallisen kirjeitä ja sanomalehtiä ympäröiville harvoille tiloille. Useimmiten hänellä ei ollut mitään Calebille. He vaihtoivat vain nyökkäyksen, hiljaisen tunnustuksen toistensa olemassaolosta paahtavassa tyhjyydessä. Mutta tänä tiettynä tiistaina Jedediahin vankkurit pysähtyivät Calebin tilan portille tavallista pidemmäksi aikaa. Caleb, joka oli juuri saanut pumpattua vähäisen määrän vettä kaukaloon hevoselleen, nosti katseensa ja siristi silmiään. Jedediah nousi vaivalloisesti alas vankkureistaan ja käveli kohti häntä, kädessään jotain. Se oli kirje. Tämä on maannut postitoimistossa jonkin aikaa, Caleb, Jedediah sanoi, ja hänen äänensä oli käheä janosta ja käyttämättömyydestä. Se on kulkenut pitkän matkan, näyttää siltä. Leimat ovat peräisin reservaatista. Caleb otti kirjeen vastaan. Kirjekuori oli pehmeä ja nuhjuinen käsittelystä, sen kulmat olivat kuluneet, ja se oli tahriintunut lukemattomien käsien liasta ja hiestä.
Käsiala oli siroa, mutta epävarmaa, ikään kuin sen olisi kirjoittanut joku, jolle kynän pitely ei ollut luontaista. Hänen nimensä, Caleb Cross, oli kirjoitettu musteella, joka oli haalistunut auringossa ruskeaksi. Sydän hänen rinnassaan elin, jonka hän oli luullut muuttuneen kiveksi kauan sitten, alkoi sykkiä raskaasti ja hitaasti kuin hautajaisrumpu. Hän ei tuntenut ketään reservaatissa, ei enää. Hän nyökkäsi Jedediahille kiitokseksi, ja vanha mies palasi vankkureilleen ja jatkoi matkaansa jättäen Calebin yksin kirjeen ja nousevan pelon kanssa. Hän seisoi siinä pitkän hetken, tuijottaen kirjekuorta kuin se olisi ollut kalkkarokäärme, valmiina iskemään. Sitten hän kääntyi ja käveli taloonsa, puiset portaat naristen hänen painonsa alla. Sisällä ilma oli tunkkainen ja viileämpi, mutta se ei tuonut helpotusta. Hän istui tyhjän pöydän ääreen, siihen samaan pöytään, jossa hän söi yksinäiset ateriansa. Hänen kätensä, jotka olivat tottuneet käsittelemään piikkilankaa ja raskaita työkaluja, vapisivat hieman, kun hän liuutti sormensa kuoren läpän alle ja repäisi sen auki. Paperi sisällä oli yhtä pehmeää ja kulunut. Hän avasi sen varovasti. Herra Caleb Cross, kirjoitan teille suurimman surun ja epätoivon vallassa. Nimeni on Jazi. Olin Hastinin vaimo. Nimi iski häneen kuin fyysinen isku. Hän joutui laskemaan kirjeen pöydälle ja sulkemaan silmänsä, nojaten päätään käsiinsä. Jazi. Hastin oli puhunut hänestä, mutta Caleb ei ollut koskaan tavannut häntä. Hän oli ollut nainen, jota hänen veljensä rakasti, nainen kaukaisesta maailmasta, jonka perinteitä Caleb ei ymmärtänyt. Hastinin sanat kaikuivat hänen muistissaan, täynnä lämpöä ja kunnioitusta vaimoaan kohtaan. Hänellä on auringon voima ja joen viisaus, Hastin oli kerran sanonut hiljaa, kun he katselivat auringon laskua, joka maalasi taivaan oranssiksi ja violetiksi. Hengitysvapisten Caleb pakotti itsensä jatkamaan lukemista. Ennen kuolemaansa mieheni puhui teistä usein. Hän sanoi, että te olitte hänen veljensä, ainoa mies tässä maailmassa, johon hän luotti henkensä. Hän antoi minulle ohjeet. Hän sanoi, että jos pahin tapahtuisi, jos en enää olisi turvassa täällä, minun pitäisi tuoda tyttäremme ja tulla teidän luoksenne. Hän sanoi, että tämä maatila, jonka te rakensitte yhdessä, oli ainoa paikka, jonka hän tiesi olevan turvallinen. Jokainen sana oli kuin kuuma hiili hänen ihollaan. Turvallinen. Sana maistui tuhkalta hänen suussaan. Tämä paikka ei ollut turvallinen. Se oli rakennettu valheelle, kasteltu hänen pelkuruutensa hiellä. Elämä täällä on käynyt mahdottomaksi. Kuivuus on vienyt viljelyksemme ja tauti on iskenyt kansaamme. Agentti ei välitä meistä. Ei ole ruokaa, ei ole toivoa. Tyttäreni Dolly on sairas. En voi katsoa hänen kuihtuvan pois. Siksi, raskain sydämin, olen noudattanut mieheni viimeistä toivetta. Olemme lähteneet reservaatista. Kun saatte tämän kirjeen, olemme todennäköisesti jo matkalla. En pyydä paljoa, vain suojaa, kunnes löydän keinon elättää meidät. Tyttäreni Dolly on kaikki, mitä minulle on jäänyt miehestäni. Hänen vuokseen olen valmis nielemään ylpeyteni ja pyytämään apua mieheltä, jota en ole koskaan tavannut, mutta jota mieheni kutsui veljekseen. Jazi-kirje putosi hänen käsistään pöydälle. Huone tuntui pyörivän hänen ympärillään. Matkalla. He olivat matkalla. Kuinka vanha kirje oli? Viikkoja, kuukausia. He saattoivat olla jo lähellä. He saattoivat saapua minä hetkenä hyvänsä. Paniikki, vieras tunne, jota hän ei ollut tuntenut sen päivän jälkeen kanjonissa, tarttui hänen kurkkuunsa. Hänen maailmansa, tämä huolellisesti rakennettu hiljaisuuden ja rutiinin vankila, oli särkymäisillään. Jazi ja Dolly, Hastinin vaimo ja tytär. He tulivat tänne etsimään turvaa, etsimään vastauksia, etsimään miestä, jota Hastin oli kuvaillut, mutta sitä miestä ei enää ollut olemassa. Hänen tilallaan oli vain kuori, ontto mies, jota hänen salaisuutensa söi elävältä. Mitä hän sanoisi heille? Kuinka hän voisi katsoa Hastinin tytärtä silmiin tietäen, että hän oli antanut hänen isänsä murhaajan kävellä vapaana? Caleb nousi seisomaan ja hänen tuolinsa kaatui taaksepäin ryskyen. Hän käveli ikkunan luo ja katsoi ulos tilalleen. Se näytti yhtäkkiä vieraalta, hauraalta. 5 vuoden ajan hän oli uskonut, että hänen hiljaisuutensa suojeli jotain. Mutta nyt, Jazin kirjeen sanat polttaen hänen mieltään, hän ymmärsi. Hänen hiljaisuutensa ei ollut suojellut ketään. Se oli vain haudannut totuuden elävältä. Ja nyt totuus oli tulossa. Sillä oli nimi Jazi,
ja sillä oli kasvot, Dolly. He kävelivät suoraan vaaraan, etsien turvaa paikasta, jossa asui mies, jonka suurin synti oli hänen pelkonsa. Pölyinen tie, joka johti hänen tilalleen, ei ollut koskaan näyttänyt niin uhkaavalta. Se oli polku menneisyyteen, jota hän ei voinut paeta, ja tulevaisuuteen, jota hän ei ollut valmis kohtaamaan. Kaukana horisontissa, kuumuuden väreilyssä, hän melkein kuvitteli näkevänsä kaksi hahmoa, pientä ja päättäväistä, lähestymässä hitaasti. Ja ensimmäistä kertaa 5 vuoteen Caleb Cross tunsi jotain syyllisyyttä pahempaa. Hän tunsi pelkoa. He eivät olleet kuvitelmaa. 2 päivää kirjeen saapumisen jälkeen, juuri kun aurinko alkoi laskeutua ja maalata mesan reunat verenpunaisiksi, he ilmestyivät. He olivat juuri sellaisia kuin Caleb oli pelännyt. Todellisia, hauraita ja järkkymättömiä. Nainen Jazi käveli etunenässä. Hänen ryhtinsä oli suora kuin nuoli huolimatta uupumuksen painosta, joka näkyi hänen harteillaan. Hänen mustat hiuksensa olivat pölyn peitossa ja sidottu niskaan. Hänen kasvonsa olivat kuin veistos hiekkakivestä, niissä oli korkeat poskipäät ja päättäväinen leuka, ja hänen tummat silmänsä olivat nähneet liikaa vaikeuksia, mutta eivät olleet menettäneet sisäistä tultaan. Hänen vierellään, pitäen kiinni hänen kuluneesta hameestaan, käveli lapsi, Dolly. Hän oli pieni, ehkä 6-vuotias, ja hänen askeleensa olivat horjuvia. Hänen kasvonsa, jotka olivat äitinsä pienoiskuva, olivat likaiset, ja hänen silmänsä olivat suuret ja vakavat, ja ne tarkkailivat kaikkea ympärillään hiljaisella, tarkkaavaisella intensiteetillä. Caleb katseli heidän lähestymistään kuistiltaan, hänen kätensä puristuivat nyrkkiin sivuillaan. Jokainen heidän askeleensa nostatti pienen pölypilven, ja se tuntui kuin hänen menneisyytensä nousisi maasta ahdistamaan häntä. Hänen ensimmäinen vaistonsa oli kääntyä, mennä sisälle ja lukita ovi. Teeskennellä, ettei hän ollut kotona, ettei hän ollut koskaan saanut kirjettä, mutta hänen jalkansa olivat kuin lyijyä, juurtuneina paikoilleen Hastinin muiston voimasta. Hän oli pelkuri, mutta hän ei voinut olla niin suuri pelkuri. Kun he saavuttivat pihan, Jazi pysähtyi muutaman metrin päähän kuistista. Hän ei hymyillyt. Hän ei näyttänyt anelevalta. Hän vain katsoi Calebia suoraan silmiin, ja hänen katseensa oli kuin puntari, joka mittasi hänen sieluaan. Caleb Cross, hänen äänensä oli matala ja hieman käheä janosta, mutta se kantoi selvästi hiljaisessa iltapäivässä. Caleb nyökkäsi, koska sanat eivät tulleet ulos. Minä olen Jazi. Tämä on Dolly. Hän laski kätensä tyttärensä olkapäälle. Saitteko kirjeeni? Sain, Caleb onnistui sanomaan, ja hänen oma äänensä kuulosti vieraalta, kuin se olisi kuulunut jollekin toiselle. Se oli ruosteessa käyttämättömyydestä. Hiljaisuus laskeutui heidän välilleen painavana ja kiusallisena. Se oli täynnä kaikkea sitä, mitä ei ollut sanottu, 5 vuoden laiminlyötyjä velvollisuuksia ja haudattuja totuuksia. Caleb tiesi, että hänen pitäisi tarjota heille vettä, ruokaa, sanoa jotain lohdullista, mutta hänen sisällään oleva syyllisyys oli kuin muuri, joka esti kaiken ystävällisyyden pääsemästä ulos. Ystävällisyys tuntuisi valheelta. Lopulta hän nielaisi ja puhui. Voitte jäädä navettaan. Siellä on puhdasta heinää. Voin tuoda teille vettä ja jotain syötävää. Navettaan. Sanat jäivät ilmaan roikkumaan, kylminä ja tylyinä. Hän ei tarjonnut heille kotiaan. Hän tarjosi heille paikan, jossa eläimet nukkuivat. Hän näki kivun välähtävän Jazin silmissä, nopean loukkauksen, jonka tämä kuitenkin peitti välittömästi ylpeällä tyyneydellä. Hän oli odottanut vaikeuksia, mutta ei tällaista kylmää torjuntaa. Kiitos, Jazi sanoi yksinkertaisesti, hänen äänensävynsä oli tasainen. Olemme kiitollisia mistä tahansa suojasta. Caleb nyökkäsi jälleen jäykästi ja kääntyi johdattamaan heitä. Kun hän käveli pihan poikki, hän tunsi pienen tytön silmien polttavan selässään. Dolly ei ollut sanonut sanaakaan, mutta hänen hiljainen tuijotuksensa oli syyttävämpi kuin mikään huuto. Navetta oli suuri ja hämärä, ja ilma oli sakeana kuivan heinän, nahan ja maan tuoksusta. Valon säteet siivilöityivät seinien raoista, valaisten tanssivia pölyhiukkasia. Caleb osoitti tyhjää karsinaa, joka oli täytetty tuoreella oljella. Täällä. Se on kuiva. Hän lähti hakemaan vettä ja palasi raskaan vesisangon ja 2 vanhan, mutta puhtaan villahuovan kanssa. Hän toi myös palan kuivalihaa ja maissileipää, jonka hän oli leiponut edellisenä päivänä. Hän asetti ne karsinan reunalle sanomatta sanaakaan.
Kun Jasi kumartui antamaan vettä ensin tyttärelleen, Dolly otti muutaman horjuvan askeleen poispäin ja pysähtyi Calebin vanhan harmaan tamman Stormyn eteen. Tamma hörähti hiljaa ja laski päänsä nuuskiakseen lasta uteliaana. Dolly ojensi pienen, likaisen kätensä ja silitti pehmeästi hevosen turpaa. Hän on kaunis, lapsi kuiskasi, ja hänen äänensä oli niin hiljainen, että se oli melkein kuin tuulenhenkäys. Calebin sydän jätti lyönnin väliin. Se oli ensimmäinen kerta, kun hän oli kuullut lapsen äänen tilallaan, ja se tuntui sekä pyhäinhäväistykseltä että siunaukselta. Hänen nimensä on Stormy, hän mutisi vastahakoisesti. Dolly katsoi häneen suurilla, vakavilla silmillään. Tunsiko isäni hänet? Kysymys oli kuin veitsenisku. Caleb näki mielessään Hastinin nauravan ja harjaavan Stormyn harjaa vuosia sitten, kun se oli vielä nuori varsa. Kyllä, hän auttoi minua kouluttamaan sen. Lapsi nyökkäsi tyytyväisenä ja kääntyi takaisin hevosen puoleen. Jasi tarkkaili heitä hiljaa, ja hänen kasvoillaan oli ilme, jota Caleb ei osannut tulkita. Se oli sekoitus surua, toivoa ja syvää väsymystä. Illan hämärtyessä Caleb vetäytyi taloonsa ja jätti heidät navettaan. Mutta hän ei löytänyt rauhaa. Tieto heidän läsnäolostaan oli kuin jatkuva, matala jyrinä hänen tietoisuutensa alla. Hän ei voinut syödä. Hän ei voinut istua paikallaan. Hän käveli edestakaisin pienessä tuvassaan kuin häkkiin suljettu eläin. Jokainen narahdus ulkoa sai hänet säpsähtämään, puolet hänestä pelkäsi, että he olivat lähteneet, ja toinen puoli pelkäsi, että he olivat jääneet. Myöhemmin sinä iltana, kun kuu nousi korkealle ja kylpi aavikkomaiseman hopeisessa valossa, hän kuuli hiljaista koputusta ovellaan. Hänen sydämensä hypähti kurkkuun. Hän avasi oven ja näki Jasin seisovan siinä. Kuun valo loi hänen ympärilleen aavemaisen sädekehän. Dolly nukkuu, hän sanoi hiljaa. Voimmeko puhua? Caleb astui sivuun ja päästi hänet sisään. Jasi astui kynnyksen yli ja hänen silmänsä kiersivät huonetta, pysähtyen hetkeksi toiseen tuoliin pöydän ääressä, siihen tyhjään tuoliin. Hän näytti ymmärtävän sen merkityksen välittömästi. Hän puhui tästä paikasta paljon, Jasi sanoi. Hänen äänensä oli pehmeä. Hän sanoi, että jokainen lauta ja naula oli osa teidän ystävyyttänne. Caleb ei vastannut. Hän seisoi jäykkänä, tuntien itsensä tunkeilijaksi omassa kodissaan. Jasi otti esiin jotain taskustaan. Se oli pieni, kulunut pussi pehmeää hirvennahkaa, koristeltu taidokkailla helmikirjailuilla perinteisin Navajo-kuvioin. Se oli Jish, lääkepussi, mutta se tuntui litteältä ja kevyeltä. Ennen kuin Hastin lähti viimeiselle matkalleen, hän antoi tämän minulle, Jasi selitti. Hän sanoi, että jos jotain tapahtuisi, minun pitäisi näyttää sen sisältö sinulle. Hän sanoi, että sinä ymmärtäisit. Hän avasi pussin nyörit ja kaatoi sen sisällön varovasti karkealle puupöydälle. Sieltä ei tullut kuivattuja yrttejä tai pyhiä esineitä, vain 2 asiaa. Pieni, karkea pala vaaleanpunaista kvartsia, joka kimalteli himmeästi lamppuöljyn valossa, ja 1 ainoa sulka. Caleb tuijotti sulkaa, ja ilma katosi hänen keuhkoistaan. Se ei ollut mikä tahansa sulka. Se oli kultakotkan pyrstösulka, ja sen tyvessä oli pieni, kuivunut veritahra. Se oli täydellinen vastine sulalle, jonka hän oli piilottanut lukittuun puurasiaan sänkynsä alle. Sulan näkeminen oli kuin avaimen kääntäminen lukossa, joka oli pitänyt hänen muistonsa kahlittuina. Huone hänen ympärillään hämärtyi, ja hän oli jälleen 20 vuotta nuorempi. Hän ja Hastin seisoivat korkealla kielekkeellä, josta oli näkymä laaksoon, heidän laaksoonsa, jonka he olivat juuri vaatineet omakseen. He olivat enemmän kuin ystäviä, he olivat veljiä, toisen oli valinnut veri ja toisen sielu. He olivat tehneet verivalan, sekoittaneet verensä pieneen viiltoon kämmenissään ja painaneet sen 2 kotkan sulkaan, jotka he olivat löytäneet. Veljeksiä ikuisesti, Hastin oli sanonut vakavasti, jos minulle tapahtuu jotain, sinä suojelet perhettäni. Jos sinulle tapahtuu jotain, minä suojelen sinun. He olivat vannoneet valan maalle ja taivaalle. Ja sitten toinen muisto, terävämpi ja tuskallisempi, syrjäytti sen. 5 vuotta sitten hän oli ollut etsimässä harhaantunutta vasikkaa kanjonin reunalla, kun hän oli kuullut ääniä alhaalta. Hän oli piiloutunut kallion taakse ja katsonut alas. Siellä oli Hastin, vastakkain Bart Thornen ja 2 hänen palkkamiehensä kanssa. Thorne, ahne mies, jonka karja laidunsi heidän maillaan,
oli huutanut jostain kivestä. Tiedän, että täällä on juoni, Hastin. Tämä maa on minun. Tämä on pyhä paikkas, Hastin oli vastannut. Hänen äänensä oli tyyni, mutta luja. Se ei ole myytävänä. Ette tule kaivamaan sitä. Caleb oli nähnyt Thornen kasvojen vääristyvän raivosta. Hän oli antanut merkin miehilleen. Se oli ohi nopeasti, julmasti. He olivat hyökänneet Hastinin kimppuun, ja vaikka tämä oli taistellut urheasti, heitä oli liikaa. Caleb oli katsonut kauhuissaan, kun Thorn oli ottanut suuren kiven ja iskenyt Hastinia päähän, ja sitten he olivat työntäneet hänen elottoman ruumiinsa ja hänen hevosensa alas jyrkänteeltä, lavastaen sen onnettomuudeksi. Caleb oli jäänyt paikoilleen, jäätyneenä kauhusta, mutta ennen kuin hän oli ehtinyt paeta, yksi Thornen miehistä oli katsonut ylös ja nähnyt hänet. Hälytys oli annettu. He olivat saaneet hänet kiinni, kun hän yritti juosta. Thorn oli painanut aseen piipun hänen ohimolleen, ja hänen silmänsä olivat olleet kuolleet ja kylmät. Sinä et nähnyt mitään, Cross, hän oli sihahtanut. Jos avaat suusi, jos kerrot sanaakaan kenellekään, minä menen vanhempiesi talolle ja poltan sen maan tasalle heidän nukkuessaan sisällä. Ymmärrätkö? Ja siinä hetkessä, kun hän katsoi pahuutta silmiin, Caleb oli murtunut. Hän oli nyökännyt ja hän oli vaiennut. Hän palasi takaisin nykyhetkeen, hengittäen raskaasti. Jazi tuijotti häntä, ja hänen silmänsä olivat täynnä kysymyksiä. Hän näki Calebin kalpeat kasvot, hänen kätensä, jotka vapisivat hallitsemattomasti. Hän ei tiennyt yksityiskohtia, mutta hän näki totuuden Calebin tuskasta. Se ei ollut onnettomuus vai mitä, hän kuiskasi. Caleb nosti katseensa sulasta ja katsoi naista, jonka aviomiehen hän oli pettänyt. Hän ei voinut enää paeta. 5 vuoden ajan hän oli elänyt valheessa, mutta tämä nainen ja hänen lapsensa olivat tuoneet totuuden hänen ovelleen pienessä nahkapussissa. Hän avasi suunsa puhuakseen, mutta vain yksi sana pääsi ulos, käheänä ja rikkonaisena kuiskauksena, joka sisälsi kaiken hänen syyllisyytensä ja surunsa. Ei. Ja siinä sanassa, navetassa nukkuvan lapsen ja pöydällä olevan sulan välissä, Calebin rakentama hiljaisuuden muuri alkoi vihdoin murtua. Sana ei jäi leijumaan heidän välilleen pienen tupakeittiön hiljaisuudessa. Se oli pieni sana, mutta sillä oli maailmankaikkeuden paino. Se murskasi 5 vuoden valheen ja jätti jälkeensä vain raaan, tuskallisen totuuden. Jazi tuijotti Calebia, hänen kasvonsa olivat kuin kivestä veistetty naamio, mutta hänen silmissään myrskysi. Siellä oli surua, vihaa ja kysymys, joka ei tarvinnut sanoja. Ja niin Caleb puhui. Sanat tulivat aluksi ulos vaivalloisesti, kuin vesi, jota pumpataan kuivuvasta kaivosta. Ne olivat ruosteisia ja katkonaisia, mutta kun hän aloitti, hän ei voinut lopettaa. Hän kertoi kaiken. Hän kertoi, kuinka hän oli ollut kanjonin reunalla, nähnyt Bart Thornen ja hänen miehensä ahdistelevan Hastinia. Hän kuvaili Thornen ahneuden vääristämiä kasvoja, kun tämä oli huutanut arvokkaasta kivestä. Hän kertoi, kuinka hän oli katsonut avuttomana, kun he olivat murhanneet hänen veljensä ja työntäneet tämän ruumiin alas jyrkänteeltä. Hänen äänensä murtui, kun hän myönsi pelkonsa. Hän kertoi, kuinka he olivat saaneet hänet kiinni, aseen piipun painautuvan hänen ohimolleen ja Thornen kylmän lupauksen polttaa hänen vanhempansa elävältä. Minä olin pelkuri, Caleb kuiskasi, ja hänen katseensa putosi lattiaan. Vaihdoin hiljaisuuteni heidän elämäänsä, ja olen elänyt sen syyllisyyden kanssa joka päivä siitä lähtien. Kun hän lopetti, hiljaisuus oli vielä painavampi kuin aiemmin. Jazi ei ollut liikkunut. Kyyneleet valuivat hitaasti hänen kasvojaan pitkin, jättäen puhtaita uurteita pölyn peittämälle iholle. Ne eivät olleet äänekkään surun kyyneleitä, vaan hiljaisen, syvän tuskan. Hän suri miestään uudelleen, tällä kertaa tietäen hänen kuolemansa julmuuden. Hän luotti sinuun, Jazi sanoi lopulta, ja hänen äänensä oli täynnä tuskaa, joka lävisti Calebin kuin jääpuikko. Hän kutsui sinua veljekseen. Tiedän, Caleb sanoi. Hänen oma äänensä oli vain käheä kuiskaus. Hän ei tarjonnut puolustuksia tai tekosyitä. Hän ansaitsi jokaisen sanan hänen vihastaan. Mutta Jazin silmissä oli jotain muutakin kuin vihaa. Siellä oli myös välähdys ymmärrystä. Hän oli nähnyt, mitä pelko saattoi tehdä ihmisille. Hän oli elänyt sen kanssa reservaatissa. Hän katsoi Calebia, tätä rikkonaista miestä, joka oli elänyt omassa vankilassaan 5 vuotta, ja hän näki, että syyllisyys oli ollut yhtä julma vartija kuin Bart Thorn. Mitä nyt teemme, Caleb Cross? Hän kysyi,
ja sanassa me oli uusi paino. Se ei ollut enää vain hänen taistelunsa, se oli heidän. Ennen kuin Caleb ehti vastata, heidän uusi, hauras liittonsa joutui koetukselle. Seuraavana iltapäivänä, kun Caleb oli näyttämässä Yazille, kuinka korjata vuotava vesikaukalo, pihan poikki kuului hevosen kavioiden kopinaa. Caleb jähmettyi. Äänessä oli ylimielisyyttä, jota hän ei ollut kuullut vuosiin, mutta jota hän ei koskaan unohtaisi. Bart Thorne ratsasti pihaan kuin omistaisi paikan. Hän oli isokokoinen mies, jonka vatsa roikkui kalliin nahkavyön yli. Hänen kasvonsa olivat punakat ja turvonneet liiallisesta viskistä ja vallasta. Hänen pienet silmänsä tarkastelivat kaikkea omistushimoisesti. 2 hänen palkkamiehistään seurasi häntä muutaman metrin päässä, heidän kätensä lepäsivät lähellä aseitaan. Thornen katse osui Yazihin ja hänen huulilleen levisi halveksuva virne. No niin, Cross, kuulin, että sinulla on vieraita. En tiennytkään, että pidät intiaaniseuraa. Caleb astui Yazin eteen, hänen kehonsa oli jännittynyt. Mitä haluat, Thorne? Samaa vanhaa, Thorne sanoi välinpitämättömästi. Tulin tekemään sinulle uuden tarjouksen tästä surkeasta maapalasta. Olen valmis olemaan antelias. Riittävästi, jotta voit lähettää vieraasi takaisin sinne, mistä he tulivatkin. Uhkaus oli selvä. Maa ei ole myytävänä, Caleb sanoi, ja hänen äänensä oli matala ja vakaa. Jotain oli muuttunut hänessä edellisen yön jälkeen. Totuuden kertominen oli antanut hänelle takaisin pienen osan hänen selkärangastaan. Thorne nauroi, ja ääni oli epämiellyttävä. Älä ole typerä, Cross. Tiedämme molemmat, että tämä maa on arvoton, paitsi minulle. Annan sinulle viikon aikaa miettiä. Älä tee mitään typerää. Muista, mitä tapahtuu ihmisille, jotka joutuvat tielleen. Hän katsoi Calebia merkityksellisesti, ja hänen silmissään oli muistutus murhasta ja uhkauksesta, joka oli pitänyt Calebin hiljaisena niin kauan. Sitten hän käänsi hevosensa ja ratsasti pois jättäen jälkeensä vain pölyä ja pelon kylmän tunteen. Thornen vierailu teki vaarasta käsin kosketeltavan. Samana iltana Caleb huomasi, että heidän kaivonsa vesi oli sameaa ja maistui katkeralta. Joku oli heittänyt sinne eläimen raadon, pilaten heidän vähäisen vesivarastonsa. Se oli Thornen varoitus. Seuraavana aamuna epätoivo oli läsnä, mutta Yazi ei antanut periksi. Lapsena isäni opetti minut löytämään vettä, hän sanoi Calebille. Maa puhuu niille, jotka osaavat kuunnella. Jättäen Dolin leikkimään navetan varjoon, hän johdatti Calebin pois tilalta, kuivuneen puron uomaa pitkin. Hän ei katsonut maata, vaan kasveja sen reunoilla. Hän osoitti pajupensaita, joiden lehdet olivat vihreämpiä ja elinvoimaisempia kuin muiden. Missä he kasvavat voimakkaina, siellä vesi on lähellä pintaa, hän selitti. He kaivoivat tuntikausia Calebin lapiolla ja omilla käsillään, ja juuri kun Caleb oli menettämässä toivonsa, kostea hiekka muuttui mutaiseksi ja sitten pieni, kirkas vesilähde pulppusi esiin. Se oli pieni voitto, mutta pahtavassa erämaassa se tuntui ihmeeltä. Sinä hetkenä seisoessaan nilkkojaan myöten vedessä, likaisina ja uupuneina, Caleb katsoi Yazia eri tavalla. Hän ei ollut vain uhri, jota hänen piti suojella. Hän oli selviytyjä, kumppani. Heidän välilleen alkoi muodostua hauras side, joka oli taottu yhteisestä vaarasta ja hiljaisesta kunnioituksesta. He työskentelivät yhdessä, ja heidän hiljaisuutensa ei ollut enää kiusallista, vaan täynnä ymmärrystä. Eräänä päivänä, kun he olivat ajamassa karjaa takaisin aitaukseen, Dolly juoksi heidän luokseen, hänen kätensä olivat puristuksissa. Katso, mitä löysin, hän sanoi iloisesti ja avasi kätensä. Hänen kämmenellään oli kourallinen pieniä, vaaleanpunaisia kiviä, jotka kimaltelivat auringossa. Ne olivat samanlaisia kuin kivi, joka oli ollut hänen isänsä lääkepussissa. Löysin ne puron varrelta, siellä missä vesi tulee maasta. Caleb ja Yazi katsoivat toisiaan, ja sillä hetkellä kaikki loksahti paikoilleen. Caleb muisti Thornen huutavan arvokkaasta kivestä ja Hastinin sanat pyhä paikka. Yazi kosketti yhtä kiveä hellästi. Nämä eivät ole jalokiviä rikkaille miehille, hän sanoi hiljaa. Hänen äänensä oli täynnä kunnioitusta. Kansani uskoo, että tällaiset kivet, ruusukvartsi, merkitsevät paikkoja, joissa on parantavaa energiaa. Missä äitimaa on vahva, Hastin ei puolustanut kulta- tai hopeasuonta, hän suojeli pyhäkköä. Thornen ahneus perustui väärinkäsitykseen. Hän oli nähnyt kauniita kiviä ja olettanut niiden merkitsevän rahallista rikkautta,
tietämättä niiden todellista, henkistä arvoa, ja hän oli tappanut sen vuoksi. Tämä oivallus sytytti Calebin sisällä uuden tulen. Se ei ollut enää vain kostoa tai syyllisyyden sovittamista. Kyse oli Hastinin perinnön kunnioittamisesta ja pyhän paikan suojelemisesta. Minulla on suunnitelma, Caleb sanoi, ja ensimmäistä kertaa 5 vuoteen hänen silmissään oli päättäväisyyden kipinä. Käytämme Thornen omaa ahneutta häntä vastaan. Sinä yönä Caleb ratsasti kaupunkiin ja meni suoraan sheriffin toimistoon. Sheriffi Miller oli vanhempi, rehellinen mies, joka oli aina ollut ystävällinen Calebille, vaikka oli ollut huolissaan tämän eristäytymisestä Hastinin kuoleman jälkeen. Caleb ei kertonut koko totuutta menneisyydestään. Häpeä oli yhä liian syvällä, mutta hän kertoi tarpeeksi. Hän kertoi Thornen jatkuvasta ahdistelusta, uhkauksista ja siitä, että hän uskoi Thornen olevan vaarallinen. Hän sanoi, että hän aikoi houkutella Thornen ansaan ja pyysi sheriffia olemaan paikalla todistajana. Miller, joka oli jo pitkään epäillyt Thornia, suostui vastahakoisesti ja lupasi tulla seuraavana iltana muutaman apulaisensa kanssa ja piiloutua tilan lähelle. Seuraavana päivänä Caleb ratsasti Thornen tilalle. Hän esitti lyötyä ja pelokasta miestä. Olet oikeassa, Thorn, hän sanoi, välttäen tämän katsetta. En voi taistella sinua vastaan, maa on sinun, mutta haluan, että maksat siitä, mitä se on arvoista. Tule tilalleni huomenna auringonlaskun aikaan. Näytän sinulle, miksi Hastin kuoli. Näytän sinulle kivilähteen. Ahneus voitti Thornen varovaisuuden. Hänen silmänsä kiiluivat. Tiesin sen. Tulen yksin ja tuon mukanani kauppakirjan. Kun aurinko laski seuraavana päivänä ja värjäsi taivaan oranssiksi ja violetiksi, Bart Thorn saapui Calebin tilalle yksin, kuten oli luvannut. Jasi ja Dolly olivat piilossa talossa. Caleb odotti häntä pihalla. No niin, Cross, näytä se minulle, Thorn vaati. Caleb johdatti hänet kuivuneen puron uomalle, paikkaan, josta Dolly oli löytänyt kivet. Siellä, kuun valon noustessa, vaaleanpunainen kvartsi hehkui pehmeästi. Thorn nauroi ahneesti. Uskomatonta, ja se kaikki on minun. Hän otti kauppakirjan esiin. Yksi kysymys ensin, Caleb sanoi, ja hänen äänensä oli kylmä kuin teräs. Miksi tapoit hänet, Thorn? Miksi tapoit Hastinin? Thorn pysähtyi ja katsoi Calebia, ja hänen kasvoillaan oli huvittunut ilme. Hän oli tielläni, aivan kuten sinä olit, mutta sinä olit tarpeeksi älykäs pelkäämään. Hän oli typerä intiaani, joka höpisi pyhästä maasta. Hän kuoli muutaman kauniin kivenmurikan takia. Hän nauroi uudelleen. Ja sinä pidit suusi kiinni kuin hyväkin pikkupelkuri. Etkö koskaan miettinyt, miksi en lähtenyt? Caleb kysyi hiljaa. Miksi jäin tänne elämään helvetissä? En välitä, Thorn sanoi. Allekirjoita paperi. En usko niin, sanoi uusi ääni. Sheriffi Miller ja 2 hänen apulaistaan astuivat esiin kallioiden takaa. Heidän aseensa oli suunnattu Thornia kohti. Jasi astui ulos navetan varjoista. Hänen kasvonsa olivat tyynet, mutta hänen silmänsä polttivat. Hän oli kuullut kaiken. Thornen kasvot kalpenivat. Hän oli jäänyt ansaan. Hänen oma ylimielisyytensä ja ahneutensa olivat tuominneet hänet. Kun sheriffi laittoi Thornelle käsiraudat, Calebin harteilta tuntui poistuvan valtava paino, jota hän oli kantanut 5 tuskallista vuotta. Hän käveli Jasin luo, joka seisoi kuun valossa. He katsoivat toisiaan pitkään. Sanoja ei tarvittu. Dolly juoksi ulos talosta ja tarttui äitinsä käteen, ja sitten, epäröityään hetken, hän tarttui myös Calebin käteen. Siinä pyhän maan reunalla 3 rikkonaista sielua seisoivat yhdessä. Hiljaisuus, joka oli kerran ollut Calebin vankila, oli nyt täynnä lupauksia. Se oli hiljaisuus, joka oli täynnä ymmärrystä, anteeksiantoa ja uuden perheen alun mahdollisuutta. Aavikon tuuli kuiskasi heidän ympärillään, ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan se kuulosti toivon laululta. Todellinen rohkeus ei löydy fyysisestä voimasta tai kyvystä sietää kipua hiljaisuudessa, vaan haavoittuvuudesta myöntää pelkonsa ja voimasta etsiä totuutta, sillä vain totuudessa rakkaus ja parantuminen voivat löytää hedelmällisen maaperän kukoistaa. Jos nautit tästä matkasta, älä unohda jättää tykkäystä ja tilata kanavamme saadaksesi lisää tarinoita villistä lännestä. Kiitos katsomisesta.